Tervepä kaikille, me vaan tässä. Ja on tällä kertaa vaihteeksi suomeksi nyt sitten. Ja ajattelin tässä vähän tehdä pikkasen erilaista sisältöä tähän kanavalle. Eli otetaanpa vähän tuossa sitten Drainworld-sivulla 2020 pistä tähän. Ja tätä on nyt tullut pelattua jonkun verran kyllä jo entisestäänkin, niin ei nyt ihan sitten lähdetä alusta asti. Ja tällä kertaa niin olisi vähän tossa tarkoitus lähteä Saksan raiteille, ja tossa olisi tuo Main Spessartbahn alue, missä on sitten pääasiassa jotain rahtia ja sitten noilla matkustajajunilla, ja mennäänpä suoraan tonne nyt sitten. Ja ei nyt ihan ole tosiaan tarkoitus alkaa mitään tutoriaa tässä vielä väsäämään ainakaan, mutta jos kiinnostusta löytyy, niin voin kyllä tehdä semmoistakin sitten. Eli täällä kun näet Journeys kautta, niin jatkan tässä nyt reissua, mikä on aloittanut tässä. Ja niin kuin näkyy, niin on melkein koko tämä Journey, mikä tässä on ollut tarjolla, niin tällä raideosuudella tai rataosuudella tai siis alueella, niin on tullut tehtyä. Ja tällä kertaa näyttää saman rahtireissu tulossa, niin katso taas sitä mihin mennään. Tää on oikeastaan tää Train World Simulator, on mukava ajanvietä peli, ettei tässä hirveästi niin kuin refleksiä vaadita kuin mikään monin peli semmoinenkaan on tosiaan, että muuta kuin tietysti vähän oppii nuo peruskontrollit, niin sen jälkeen aika hyvin sujuu tuo junan ohjauskin. Ja tietysti tässä nyt on sitten vähän junasta riippuen, että mennäänkö, koetaanko rahtia vai viedäänkö sitten matkustaja, ja vähän aina tuo junan nopeudet vaihtelee, ja sitten tietysti aina nuo kontrollit saattaa pikkasen vaihdella. No, tässä nyt on sitten paljon tosiaan näitä eri junanratoja on tarjolla tukialussa. Katsotaas. Elikkä saade keli. Nyt istutaan valmiina jo tässä Petrograkissa. Ja tässä on sinänsä helppo, kun olen valmiiksi kuskin paikalla, niin ei tarvitse mitään käynnistellä vetureita. Tai ei tarvitse heitellä sitten akkujen päälle ja jarrukki on näköjään pois päällä. Tuosta lähtis parkkipurista, eli parkkia on pois. Yksi mitä on itse käyttänyt, niin tuo C-Fuckin, eli mitä tästä on siis, että tehdään tässä sitä yhtä proofia, että 500 sivulla, että sitä pitäisi hyväksyä, niin sitä ei oikein kuin tehdä sitä talata päälle. Tää on vaan semmoinen, että ottaa kytkin, että se antaa tasaisin välillä sen tähän lyhtelyyn, että pitää painaa ympyrää tässä kohdalla. Sitten mitäs muuta, sitten master switchin saa juna liikkeelle, kääntää sinne neutraalille, tarvitsee sähkön päälle. Sitten tuolla sataa, niin pitäis pyyhkiä taitettua. Ja yksi mitä tässä ei tykkää käyttää, niin on tuo vakionopeussa, eli tuolla AP, mikä tuossa eessä näkyy. Sen kytkin on aika löytää, mutta se on tuossa tuon puhelimen yläpuolella suoraan. Tarvitaan sekin käyntiin. ASB, ASB, ASB. Se on tietysti AP päällä ja sitten on valastukset, eli tässä on tuossa instrumenttivalot. Sitten on tuossa signaalivalot, tai siis vaivalot. Saa tuoltakin päälle, että kun tuolla paskakelitilanteen tässä on aivan täysin. Tuosta.
semmoinen reissu. Meni siinä melkein tunti kyllä, joo, oli tosta näkeen paljon oli aikaa ja matka oli 52 kilsaa ja tulihan sitä kultamitalioa. Noin, eli se reissu on tehty sitten, niin tosiaan palataan päävalikkoon. Jep, no niin, siinä on hienot lokot siihen loppuun. Joo, eli tosiaan niin kaikille katsojille, jotka tähän asti jaksavat katsella, niin kiitoksia vaan seurasta ja toivottavasti nähdään myöhemmilläkin videolla nyt sitten. Ja tosiaan muistakaa laittaa tykkäystä ja kommenttia tai tilakkaa kanava, niin näette sitten lisää jatkossa tarvittaessa näitäkin junavideoita vielä tulee kyllä jossakin vaiheessa lisää. Ja seuraava ehkä sitten varmaan saattaa mennä jo englannin kieltä taas, että saadaan noin ulkomaisen katsojille vähän sitten lisäseltöä. Mutta eihän siinä mitään. Kiitän tosiaan kaikkia ja se on hyvä moro kaikille.